Remo täällä ja tuon teille NHL 16 brutaaleimman teambuildin, kun menen pelaamaan ykkösdivarin joukkueella, millä lähtökohtaisesti ei pitäisi olla mitään mahdollisuuksia. Tämä ei ole tämän pelin huonoin joukkue, ei, jos mitataan kokonaisuudessaan. Mutta kun miettii gameplayn kannalta, mikä on tämän pelin tärkein ominaisuus, tärkein yksittäinen ominaisuus, olisiko se nopeus? Jos se otetaan mahdollisimman alas, niin mitä jää? Tässä on NHL 16 HUTin hitain mahdollinen joukkue. Tämän joukkueen pelaajien keskinopeus on 68,2. 6. Siis se vetää itsessään niin sanattomaksi, että siis miten säälittävä lukema se voi olla. Yksikään kenttäpelaaja ei ole nopeudeltaan 70. Ja tässä on pelin hitain maalivahti, nopeus 69. Ja mä käytän päävalmentajaa, jonka luistelu on 0. Eli ei tuu sinnekään mitään plussia. Tää joukkue sisältää semmoset pelaajat kuin André Hult, Ville-Vesa Vainiola, Lukas Zeidl, Martin Sagat, Daniel Rakos, Mihal Linkka, Joni Suutari, Brian McGregor, Dominik Pachowski, Janne Juutinen, Thomas Brandl, Joon Harjama, Marlo Koponen, Jan Holub, Tomas Bogros, Henry, Thomas Harant ja Marek Dyrtina ja maalissa Pavel Kantor. Ja kakkosmaalivahdiksi tulee 70 nopeudella. Vain yksi maalivahti, jolla on 69 nopeus, mutta sen sijaan löytyy muutama, jolloin 70 nopeus ja Jenike on niistä huonoin. Jenike menee sinne kakkosmaalivahdiksi. Mutta siis, katsotaan sitä pelaajia niin kuin niitä yksitellen, että miksi nämä on näin hitaita ja mitä nämä pelaajat niin kuin itsessään on. Aloitetaan tästä. André Hult, ruotsalainen, nopeus 67. Ville-Vesa Vainiola, suomalainen, jonka nopeus on 66. Ville-Vesa Vainiola on tämän pelin hitain pelaaja, 66 nopeudella. Lukas Zeidl, 67 nopeus, tsekki. Martin Sagat, 68 nopeus, slovakialainen. Daniel Rakos, 67 nopeus, tsekkiläinen. Mihal Linkka, 68 nopeus, tsekkiläinen. Pachowski, 69, tsekki. Brian McGregor, ui, kato, kokonaisuuskin 71, mutta ei ole nopeus mikään päätöhoimaa. 69, kanadalainen. Suutari, 69, Suomi. Juutinen, 69, Suomi. Brandl, 69, Saksa. Harjama, 69, Suomi. Pakistossa täällä. Ensin Marlo Koponen. Tässä pelissä on 2-6-7 nopeuspakkia. Ne on Holub ja Koponen. Holub on tsekki. Forsberg jälleen suomalainen. 68 nopeudella. 68 on myös Bokros. Merkitsi tsekkiläiseksi, mutta oikeasti slovakialainen. Harant, slovakialainen. 69 nopeus, niin kuin myös Dyrtina tsekki. 69 nopeus. Ja Pavel Kantor oli tsekki myös sitten, niin kuin tässä näin. Sitten kun katsoo näitä luisteluita, niin täällä on Bogrosilla luistelut statsi 66. Elikkä nyt se ei ole kuitenkaan nopeus, mutta kuitenkin se on sitten huonoin, mikä nyt voi ollakaan täällä. Täällä ei muilla niin huonoin lukemi ole. Aika monella on 67. Kantori 69 nopeus merkitty jo siihen, mutta sen nopeus on sitten oikeasti 69. Mutta Jenikellä on jotain muuta nopeuteen vaikuttavia statseja sitten tosi vähän, koska se on vaan tässä 67. Mutta nopeus on 70. Miksi nämä pelaajat sitten niin kuin on näin huonoja? No katsotaas. Ville-Vesa Vainiola ja Henrik Forsberg. Molempien paitasiluetit on esimerkiksi Lukosta otettu. Mutta milloin viimeksi Lukon pelaajien siluetit on näyttänyt tommoselta? Aivan, siis todella monta vuotta sitten. Ja siinä on oleellisin syy. Ketään tämän joukkueen pelaajista, lukuun ottamatta kolmea pelaajaa, Suutari, Juutinen ja Harjama, ei ole päivitetty sitten NHL 13. Ja mitä nämä Suutari, Harjama ja Juutinen sitten on? Ne on vaan äkkipikaisesti
nettikokoonpanoon lätkäistyjä versioita, joiden ei pitänytkään olla mitenkään millään tavalla hyviä. Silloin kun ne nettikokoonpanoihin lätkästiin. Juutinen esimerkiksi viime kaudella yksi vaivainen peli IFK:ssa. Ja 6 peliä yhteensä liigauralla, että joo, ne vaan heitti ne nettikokoonpanoon nämä pelaajat silleen, että ne ei edes käytännössä kattonut niitä. Brandl viimeisin päivitys NHL 11. Ja miksi on Tom Kuhn Häkkilin kuva? Just siitä NHL 11. Hetkinen, miten se menikään? Tää kuva oli Tom Kuhn Häkkililta NHL 12. Eli pistinkö NHL 11, niin sitten Kuhn Häkkilin kuvan tänne Brandlille ja Kuhn Häkkilin ja silloin ilman pelaajakuvaa. Aivan, niinhän se taisi mennäkin. Entä sitten tää Hultti? Toi on Muura IK:n pelipaita. Toi on NHL 08. 10 vuotta vanha pelaajakuva, siis oikeesti. Vainiollakin niin ainakin joku 9 vuotta vanha vähintään. Sitten nää suurin osa näistä tsekkiläisistä on päivitetty viimeksi NHL 13 tai sit aikaisemmin. Voi olla vielä niin kuin NHL 10-13 välillä päivitetty nää kaikki. Seidel linkkaa varmaan enemmän sitten 13 ehkä. Sagatti, Pachowski, McGregor. Ja sitten Bogros, Törttina, Harant ja Holub. Kaikki nämä tsekit on semmosia, että ne on päivitetty viimeistään NHL 13, koska tsekin liigassa ei ole tehty oikein mitään NHL 13 jälkeen. Sinne on korkeintaan vaan päivitetty ne uudet pelaajat, mitä sinne liigaan on tullut. Sitten huomaa myös, että tämän joukkueen, jos näitä, just näitä Juutinen 2-1, Harjama 2-2, jos näitä ei laske, näitä Suutari 2-3 suomalaisia, mitkä on just päivitetty nettikokoonpanoon, niin muuten niin nuorimmat pelaajat tässä tiimissä on just 24-vuotiaita. Niin kuin Brandl tässä. Et sit huomaa, että ei niitä siksi olekaan päivitetty kauhean. No, pitkään. Koponenkin 28 vuotta viimeisin päivitys. NHL 12 viimeistään. Forsberg 30 vuotta jo. Ja viimeisin päivitys jostain. No, yli 6 vuoden takaa kuitenkin. Ja samoin Jenikekin, niin miettikääpäs Jenikeä. Se on nykyään yksi Saksan liigan tämmösen ihan eliittimaalivahtejakin. Se sai sen Totvikortinkin silloin kauden alussa. Ja se on tämän pelin toiseksi huonoin maalivahti, koska sitä ei ole päivitetty niin pitkään aikaan. Sen takia nämä pelaajat on täällä, mitä nämä on. Katsotaan näiden mittoja sitten, että yleensähän on, kulkee semmoinen legenda, että pitkät pelaajat on jostain syystä hitaampi kuin toiset. Pitääkö se paikkansa tässä? 188, 188, 193. Mut sitten täällä on näitä poikkeuksia. Suutari 178. No noi oli vaan lätkästy sinne kokoonpanoon, samoin nämä Brandl ja nämä. Ei näihin voi oikein luottaa. Mut pitkiä hyökkääjiä tässä tiimissä on kyllä muutama. Täällä on pakistossakin Harant 191 pisimmillään. Kantorki 185 ihan ok. Mut täällä hyökkäyksessä on muutamia aika isoja jäjiä. Vainilla 188, Zadel 193, Saagat 193, 188 jäjiä vielä pari tossa noin. Eli aika pitkät kaksi ekaa ketjua sanoisin. Joukkueen yhteispalkka 12,8 milliä. No kaikki jotain Unrare HP-pelaaja, niin voi jo kyllä olettaakin. Joukkueen kemia 74, no se on itse asiassa yllättävän hyvä. Oisin täällä tietysti voinut yhdistellä kaikennäköisiä Pardubicen pakkipariin, vaikka Dyrttiinaa siihen. Sitten tuolla oli Trinjecistä kaksi pelaajaa. Kun huomaatte tästä Zeidl-raakkos, Homuttovista McGregor ja Saagat, mutta ei. Mä tein tän nopeusjärjestyksessä silleen, että hitaimmat on ensin, niinku Vainilla ykkössentterinä, peli hitain pelaaja. Katsotaan nää erikoiskentällistä. Mä olin järjestellyt nää mahdollisimman hyvin jatkuvuuden periaatteen mukaan. Ja silleen, että katselin, että olisiko mulla edes mitään mahdollisuuksia tuossa tulevassa pelissä, jos nää nyt järjestelis silleen mahdollisimman hyvin, että se voisi auttaa edes pikkasen tossa. Ja näillä on McGregor ja Harjama on tämän tiimin parhaat kuntotasot. Siis mä en tiedä yhtään, siis toi tulee, siis mä saan yhdenkin maalin, se olisi huikeeta. Jos mä saan yli 3 minuuttia hyökkäysalan aikaa, se olisi niinku huikeeta tossa tulevassa matsissa. Siis mä en tiedä yhtään mitä olettaa, siis mä lähden pelon sekaisin tunteen tänne ykkösdivariin, koska tää tulee olemaan niin brutaali matsi. Siis tää tulee olemaan paljon pahempi kuin se viime vuoden tai NHL 14 se huonoimman joukkueen tiimbildi ja sillä pelaaminen. Yhden tähden tiimi ensinnäkin. Hyökkäys 7-2. Puolustus 7-4. Suomalainen vastassa. Ja mä asetin noi taktiikat sitten vähän niinku silleen, että todella passiivisesti lähtisin tähän peliin, koska en mä vähän luule, että näillä hitailla jätkillä niin ei paljon aleta karvailemaan. Siinä tulee aika nopeasti läpi ajaa omaan päähän. Nonni, syteen tai sateen, saveen, miten se meni?
Mun mielestä vähän pienestä kulmasta kyllä. No niin, tästä lähtee. Hauskasti tuo Marlöö sai mut kiinni kyllä. Ei oo totta, Ville Vesa Vainiolle. Oli menos jo. Suutari. Se oli kyllä suutari se yritys. Päivä huono. Oi, voitin kaksinkamppailun. Kattokaa miten nopea tää äijä on. Laukaus kohti maalia, huvikseen. Tää on joku raitin McDavid, tuntuu niin nopealta. Mä pelaan niin passiivista peliä, että koitan kuitenkin voittaa jollain tämmösillä pelaajilla, niin tää peli on kyllä tosi tylsän näköistä sen takia. Ei ihan. 0-0 ekan jälkeen. Kauhe semmoista pyörittelyä vaan joka paikassa. Tää jätkä oli varmaan hyökkäisellä aika 6-2. Siis mä olin sanomassa kyllä 6-1, mutta se oli aika lähellä. Vainiolla sentään peräti 77 aloitukset ylivoimaisesti. Tyyliin parhaita ominaisuuksia, mitä tästä joukkueesta voi edes löytyä. Pultti. Pultti jo. Oi. PM. Vanhanaikainen. Nyt kyllä otetaan turvallinen. Tosta ei olisi kyllä hyvä heilu. Ei oo totta. Mä tein näillä hetkillä melkein maalin. Taas mä vaan blokkaan nää. Sit lähdetään hyökkää. Ei se vaan auta, se saa mut kiinni koko ajan. Oi, oi. Toinen tolppa. Mitä? Kummalle jää? Oi, mulle YV. Oi. Se meni vaan koukkiin jotain. Mä en tiedä näistä jätkien kurinalaisuuksistakaan kyllä yhtään mitään. Oi, ja kolmas tolppa. Ei oo totta, ja sit se menee viivalta ilman maskia. Hyvä tässä sanoa, kun vastustajalla on ollut kolme tolppaa ja sit menee PM. Sit se on parastunut, kun se on vielä alivoimamaali. Just vähän tuntee, että tää kohta repee tästä, eli mä nyt pääse ihmeellisesti läpi täältä. En mä kyllä pääse. Kyllä se vaan polkee, sen jätkät sen Marlöillä kyllä polkee aika hyvin. Tää on kyllä ihan yhden kikan poni, siis täysin pelkkiä vetopaikkoja, ainakin tossa yrittänyt niinku tossa. Kahden eka erän aikana ei oo silleen kulmiin mennyt pyörii yhtään, vaan enemmän vaan just niitä laukaisupaikkoja ja tälleen näin ja näin, mutta... Ei oo nopeutta, niin ei näitten perässä pysy millään. Sitten nää statsitkin on ihan brutaali. Mulla oli se yksi melkein tyhjä maali siihen. Mulla on yksi veto yhä siis. Koska ne kaikki muut vedot on mennyt tyyli ohi. No helppohan noita on taklata, kun ei pääse karkuun millään. Hei, jos nyt mä vaikka tekisin niinku alivoimamaali. Sä hyökkää mun päälle. Pääsetään kohta läpi. Oi, melkein pääsinkin. Ees yksi läpi ajo. Niinku pääsin se syrjittää. Oi, tasoitus, mä tein maalin tällä tiimillä. Mä oon saavuttanut kaikki tavoitteet. Saavutin äsken kaikki mahdolliset tavoitteet, mitä tälle tiimille asetettiin. Se koitti lähteä niinku puolustaa silleen niinku ihan urpomeiningillä väärää jätkää siinä. Tehäs voittomaali seuraavaksi, no ei. Karu realismi odottaa. Nyt se on alkanut katsoa enemmän noita syöttöpaikkoja tossa. Mut kyllä huomaa tämän puolustustietoisuudenkin vaikutuksen. Oi, ja jäähy, 5-2-5 jäljellä. Koittaa tässä samanlaista maalia. Nyt mä näin toi jo. Blokki siitä. Oliks toi muuten joku juoni se sen eka maali silleen, että se niinku toimii oikeesti? Mitä? Häh? 5-3. Mitä tää äijä on nyt yhtäkkiä aggressiivisoitunut ihan huolella? Ei oo totta, mä pääsin tolppaan. Ei oo totta, hyvä paikka oli ylivoimalla. Viimeinen minuutti tässä. Ei oo pettymys, jos nyt vaikka kusisin tän tässä viimeisen minuutin aikana, koska mä tein sen yhden maalin kuitenkin. Lisää tolppia. Ja lisää jäähyjä. Nyt kyllä.
Mä sain pisteen ykkösdivarista täällä jengillä. Tän piti olla ihan lumierät, mut mä vaan puolustin ja puolustin ja puolustin. Kattokaa näitä statsejä. Joskus se on hyvä niinku olla se sumputus siellä, että vastustaja saa pyöri hyökkää, se aika halua niinku ihan niin paljon kuin se jaksaa, mutta silti se ei saa niitä kunnon paikkoja sit, no, ainakaan riittävästi. Taklaukset nolla. Fyysistä peli. Siis tää on just esimerkki siitä, että miten tätä peliä pystyy hyödyntämään. Siis pelataan niinku surkeimmalla mahdollisella tiimillä. Oi, ja lisää ylivoimaa. Siis tää on ihan järkyttävää. Miten tää on jäähyllyt näin paljon taas kyllä? Ihmeellistä. Ja sieltä voitto! En mä en kestä. Mä en kestä. Ei se jäähyli, kattokaa nyt jäähyjä, YV-t 1-4, 0-1. Pavel Kantor ykköstähti. Vaikka imutti sen yhden. Tää on liikaa, tää oli kyllä ihan liikaa tää matsi tää. Kattokaa noita statsia. Okei, nyt mä rauhoituin. Mä rauhoituin tässä ja kattokaa nyt tätä Sharpin pyörähdystä. Oliko tää niinku olevina joku ovelaki? Tässä kakkosentteri Rakos tekee maali, kun kato mitä tää teki. Se luulee, että mä yritän syöttää. Noin se menee sinne ottaa syöttöpaikkaa ja X oikein painelee sinne jo valmiiksi, mutta mä tuun täältä perusrystynostoilla. Voittomaali nyt peruskaara, siis tolleen pitää 5-3 ylivoimalta kyllä hoitaakin, siis haloo. Niin tilaa on kyllä siihen, että tämmösetkin jätkät pystyy ratkaisemaan. Niin kattokaa nyt sitä ratkaisijan nimeä. Joni Suutari. Ei ollut Suutari sen laukaus enää. Oli voittomaali jatkoa ja... Kiitos näkemiin. Ihan käsittämätöntä peliä, mutta se oli siinä.